Hyvät katsojat, hyvää alkuiltaa ja tervetuloa helmikuun Forssa-foorumiin. Jokainen Forssa-foorumi-jakso on katsottavissa opiston ja Forssa tv nettisivuilla www.forsa.fi. Voitte myös antaa meille palautetta Forssa TVn nettisivun tai Facebook-sivujen kautta. Tämän päivän keskusteluaihe on ajankohtainen ja tärkeä Euroopassa riehuvan sodan vuoksi. Eli puhumme vastaanottokeskuksista ja kotouttamisesta. Asiasta ovat keskustelemassa SPRn Hämeenlinnan vastaanottokeskuksen johtaja Aija Hiisilä. Hei. Aluejohtaja Minna Jussila kotokunta Oystä. Hei. Ja työllisyyspäällikkö Jaakko Leskinen Forssan kaupungilta. Tervetuloa. Terve. Kaikille tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Venäjän aloittaman hyökkäyssodan takia pakolaistilanne Euroopassa muuttui viime vuonna radikaalisti. Miljoonia ukrainalais ukrainalaisia on lähtenyt kotimaastaan. Muuttoaalto nosti turvaa hakevien ihmisten määrää Suomessakin noin 50 000 hengellä. Vastaanottokeskuksia on perustettu lisää ympäri maata ja niitä on toiminnassa nyt noin sata. Maahanmuuttoon niveltyy olennaisena osana kotouttaminen. Osana suurta soteuudistusta eduskunta päätti vuoden lopussa lain kotoutumisen edistämisestä muuttamisesta. Sisäministeriön alainen maahanmuuttovirasto ohjaa, suunnittelee ja valvoo vastaanottokeskuksia, joita ylläpitävät valtio, järjestöt, kunnat ja yritykset. Kotouttamisesta vastaa työ- ja elinkeinoministeriö niin, että elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskukset ja kunnat ovat omalla alueellaan vastuussa kotouttamisasioista, jolloin paikallistasolla toimitaan monialaisessa yhteistyössä, jossa mukana ovat kunta, te toimisto hyvinvointialue, kansaneläkelaitos ja poliisi sekä kotoutumista edistäviä toimenpiteitä ja palveluja järjestävät järjestöt, yhdistykset ja yhteisöt. Tänään koitamme selvittää, kuinka tämä käytännössä toimii niin, että prosessit pysyvät kasassa eikä ihminen unohdu. Eli intro oli tällä kertaa aika pitkä, koska asiahan on hyvin monisyinen. Ja te teette joka päivä sitä työtä näiden asioiden piirissä, niin meillä on hieno joukko keskustelemaan tästä asiasta. Ja selvitellään vähän tätä, tätä että mistä kukin tulee, niin tässä on, on muutama avauskysymys, niin se hahmottaa sitten teidän toimintaympäristöä. Eli Aija saa aloittaa tästä ja sitten mennään sinne Jaakkoa kohti. Mikä on oma ja, edustamasi, oma ja, edustamasi, organisaation rooli maahanmuuton prosessissa yleensä ja erityisesti täällä Forsassa? Ö, SPR Hämeenlinnan vastaanottokeskuksessa meillä on kaksi roolia. Eli me, me toimitaan, toimitaan maahanmuuttoviraston toimeksiannoista ja me tuotetaan vastaanottopalveluja, eli, eli tota, majoitetaan esimerkiksi tällä hetkellä turvapaikanhakijoita ja tilapäistä suojelua hakeneita ihmisiä. Sitten mä näen, että punaisella ristillä on myös toinen rooli, eli, äh, punaisella ristillä on ihan lakisääteinenkin velvollisuus auttaa äh, niin kuin tästä valmiusnäkökulmasta. Eli jos Suomeen tulee paljon, <coughs> paljon maahanmuuttajia tai, tai niin silloin punainen risti on myös tukemassa tukemassa niin kuin valtakunnallisella tasolla ja sitten se näkyy paikallisesti esimerkiksi täällä Forssassa, että SPR Hämeenlinnan vastaattokeskuksella on täällä Forssassa sivutoimipiste. Niin. Eli käytännössä tosiaan meillä on tavallaan se, me tuotetaan palvelua, mutta toisaalta me myös ö, ollaan osa valmiutta. Joo. Eikö teillä ole valtion kanssa tämmöinen pitkäaikainen sopimussuhdekin tästä näihin asioihin liittyen? Onko mä ymmärtänyt oikein? No punaisen ristin, punaisella ristillä on tämmöinen niin lakisääteinen velvollisuus auttaa okay, valtiota. Se on, se onko tavallaan lakisääte. järjestön tasolla, mutta se on sitten tietysti moni, niin aika monipuolinen, että yksi osa sitä on tämä osa, ottaa osaa niin kun tulee paljon, paljon tota, esimerkiksi ukrainaisia Suomeen, niin se, se liittyy, se on niin yksi, yksi osa sitä valmiutta valmiutta ja Punaisen ristin roolia siinä. Me, me sitten taas SPR Hämeenlinnan vastaanottokeskus ja SPR Hämeen piiri, mitä mekin ollaan osa, niin meillä on ollut vastaanottokeskustoimintaa yli 13 vuotta. Justiisa. Hyvä, kiitos. Sitten Minna Jusilla. No hyvä. Joo. <coughs> Eli tota, kotokunta Oy. Äh, tota, voitti tuossa syksyllä kilpailutuksen kahdeksalla alueella Suomessa, missä ensimmäistä kertaa vastaanottotoiminta kilpailutettiin viime kesän aikana. Ja tota, voitettiin tosiaan kahdeksalla alueella 15 keskuksen toiminta ja sitä myöten saatiin sitten maahanmuuttovirastolta tämmöinen tilaus näistä kilpailutetuista vastaanottokeskuksista ja niiden perustamisesta. Ja nyt sen myötä on sitten loppuvuoden ja alkuvuoden aikana perustettu 15 uutta vastaanottokeskusta Suomeen niin, että, että tuota alue, mikä on tässä kanta ja Pirkanmaa, missä toimin aluejohtajana, niin on neljä keskusta, eli on Tampere, Valkeakoski, Hämeenlinna ja Forssa. Ja sitä myöten ollaan tultu nyt Forssaan sitten kotokunnan vastaanottokeskustoimintaa järjestämään. Ja meillä on, meidän rooli on nimenomaan siis majoittaa ja järjestää nämä sosiaali- ja terveyspalvelut niin kuin vastaanottokeskuksessa yleensä. Eli, eli, asiakkaat asuu normaaleissa vuokra-asunnoissa ja sitten meillä on toimisto, eli on tämmöinen hajasijoitettu vastaanottokeskusmalli. Ja tota, tämä on nyt sitten maahanmuuttoviraston tilaamaa palvelua ja sitä myöten sitten ollaan avattu ja tämä toiminta alkoi täällä niin tämän vuoden alusta. Hyvä, kiitoksia. Ja Jaakko. jo tosiaan työllisyyspäällikkönä toiminnan ja sitten myös kaupungin maahanmuutto kotottamispalveluiden lähiesimiehenä. Ja tota, kaupungin rooli tai kuntien rooli ylipäätään niin on ö, yhdistää, kooninoida ja edistää kotoutumista niin, kaikille eri maahanmuuttajille. Ja tota, omalla osaltaan niin, ö, pitää verkosto yllä ja sitten järjestää ihan ö, peruspalveluja, eli tehdä alkuarviointeja, kotoutumissuunnitelmia ja ö, hoitaa neuvontaa, tiedotusta ja järjestää kursseja, ryhmiä yhteistyössä kanssa ja tota, yhdistää myös sit eri toimijoita vaikka niin sektorilta siihen verkostoon, mikä suunnittelee ja järjestää eri, eri toimintoja ja palveluja niin, kaikille maahanmuuttajille. Miten näin seudullisesti sitten? Tässähän nimenomaan tässä lainsäädännössä puhutaan siitä, että se on niinku kunnan – kunnan velvollisuus on alueellaan, onko tässä seudullista yhteistyötä. Aikaisemmin hän oli niin tämän hykyn piirissä. Mites nyt? Tällä hetkellä niin uuden lainsäädännön piirissä niin hyvinvointialue keskittyy pääsääntöisesti sote-palvelujen asiakkaiden kotoutumisen palveluihin. Ja kunnalla on nyt se, että muutoksen jälkeen kunnilla ja Forsan kaupungilla tämä yleinen – kotoutumisen edistämisen vastuu ja nyt ollaan itse asiassa sovit, sovittuja tota tekemässä allekirjoituksiin sit tätä seudullista kotoutumisyhteistyön sopimusta niin kaikkien viiden kunnan kesken Okei, missä Forsan kaupunki toimii Petrina. tuottajana ja Jaa. neljä kuntaa sit tilaajana ja tuota, toimitaan siellä kotottamopisteessä ja palvellaan kaikkia koko Forsan seudun niin maahanmuuttajia Okei. Eli tästä siinä... maaliskuun alusta alkaen. Noniin. Et se on tässä nyt vuoden alusta lähtien on sitten, sitten tota noin ympäristökuntien kanssa saatu nämä sopimukset aikaiseksi. Joo, kyllä. Hieno kuulla. Toinen avauskysymys on sitten lähinnä liittyen tähän, millainen kapasiteetin käyttöaste on Forssan vastaanottokeskuksessa. Tämä on nyt lähinnä, lähinnä ajalle ja Minnalle tämä kysymys. Ja sitten taas puhuitkin niistä alkukartoituksista, niin sitten Jaakolla vielä se kysymys, että jos Jaakko sitten vaikka aloittaa tässä, niin tullaan toisin päin kierros tähän, että minkä, miten, miten tämä alkukartoitushomma on päässyt liikkeelle. Tosiaan kun maahanmuuttaja on sellaisessa vaiheessa, kotoutumista tai tämmöistä niin kuin pidemmän välin aikana tapahtuvaa kotoutumista, missä myös sit asiakkaalla on se niin kuin oma rooli, niin oikeastaan se alkuarviointiin kautta tehdään pohjatyö sille, kun sit loppujen lopuksi kotoutumissuunnitelmiin kootaan se eri palvelutarve ja sovitaan toimenpiteet, mihin sit niin myös asiakas sitoutuu. Tätä ennen toki sitten maahan tulossa ja maahan muutos on myös niin eri, eri vaiheita, mutta tota, alkuarviointi ja kotouttamissuunnitelma aloittaa semmoisen vaiheen, missä sit on tietynlainen kesto, tietynlaiset palvelut, vaikka kotoutumiskoulutus ja ni, niitä tota, seurataan ja toteutetaan semmosen, noin kolmen vuoden ajan. Maahanmuuttajat aloittaa tämän mm, palvelun sen alkuarvioinnin kautta ja tota, mm, se kesto noin niin kuin virallisesti määriteltynä on kaikille sama mittainen, mutta se voi tapahtua eri elämänvaiheissa ja tota, se luo siihen sitä niin kuin, haastetta ja erilaisuutta sitten, mitä sinne suunnitelmiin tehdään. Ja, tota, mm, alkuarvioinnissa kartoitetaan ihan kokonaistilanne, hyvin monesta eri näkökulmasta ja sitten suunnitelman kautta niin lähdetään niitä kotouttamista edistäviä eri toimenpiteitä, palveluita ja ratkaisuja sitten sopimaan se siihen asiakkaan niin kun aikajanalle. Ja ehkä se ja menee karkeasti niin, että TE-toimisto vastaa tuota työnhakijoista ja sitten kunnalla on työmarkkinoiden ulkopuolella olevien kotottamissuunnitelmien ja sen arviointien tekeminen. Ja hyvinvointialue vastaa sitten erityisryhmistä ja vaikka ilman huoltajaa maahan tulleista lapsien palveluista tai ilman oleskelulupaa olevien palveluista ja tällaisista, missä sitten nämä sote-palvelujen ratkaisut on siinä lähellä. Eli siinä on myös tämmöistä jo työnjakoa sen asiakkaan palvelutarpeen mukaisesti. Mutta kaikille suunnitellaan yht yhteisiä tota, palveluja ja mm, kielen oppimiseen, sosiaalisten kontaktien saamiseen suomalaiseen yhteiskuntaan ja tota, myös sit perheittäinkin tehdään suunnittelu, missä katsotaan hiukan laajemmin kuin sen yhden niin kuin henkilön osalta, Joo, no tain, että miten saadaan yksi kysymyksistä, niin hieno, hieno, että siihen, että Mennään niin perheyksikkö edelläkin sitten. Että. Myös tämmöisiä perhekohtaisia Joo. suunnitelmia voidaan tehdä, millä sitten huomioidaan se niin kuin perheen kokonaistilanne. Joo. Kyllä, kyllä. Sen luulisi johtavan sellaisen käsittelyn kuitenkin kestävämpään ratkaisuun. Kyllä. Joo, kiitos. No niin, sitten Minna. Joo, sen verran sanon tuon vielä, että tota, nythän ollaan sillä tavalla jännässä tilanteessa, että tilapäistä suojelua hakevilla ja saavillahan on oikeus näihin TE-palveluihin. Eli myös nyt vastaanottokeskuksesta virtaa sitten porukkaa näihin TE-palveluihin, mikä on aikaisemmin ollut tilanne se, että vastaanottokeskus hoitaa tavallaan ne turvapaikanhakijoiden asiat ja sitten sen jälkeen vasta kun saa oleskeluluvan, niin siirtyy näihin. Että nyt tämä Ukrainan sota ja tämä tilapäisen suojelun direktiivi on aiheuttanut sen, että, että nyt näillä meidänkin asiakkailla hyvin pitkälti on oikeus näihin TE-palveluihin. Kapasiteetista sen verran, että aloitettiin 150 paikkasena tammikuun alussa, ja optimi on nostaa 300 paikkaan. Toki me tehdään sitä niin, että aina maahanmuuttoviraston tarpeen ja ohjauksen mukaisesti, eli sieltä odotetaan aina sitten, että, että mi, miten, miten, kapasiteetin kanssa toimitaan, mutta että nyt ollaan tällä hetkellä 150 paikkainen. Tällä hetkellä meillä on Forsan ä, kotokunnan vastaanottokeskuksessa noin 100, 100, asiakasta ja lisää on tervetullutta. Joo, kyllä, kyllä. Entäs sitten SPR? Meillä Et on, <coughs> meillä on tota 170 paikkainen vastaanottokeskus ja, ja tota, tällä hetkellä 140 Majo, niin kuin puhutaan keskusmajoittujista, eli ketkä niin asuu meidän vuokraamissa ää, yksiössä, kaksiössä ja kolmiössä, se kerrostaloasunnoissa. Sen lisäksi meillä on ää, tä tämmöisessä yksityismajoituksessa ihmisiä, eli asiakkaita, ketkä asuu esimerkiksi ä, tuttavien tai sukulaisten luona. Ja sitten on tämmöinen kuntamajoitus, eli lähikuntien alueella kunnan tarjoaa, niin kunnan kunnan tarjoavissa tai he tarjoavat tätä palvelua, eli kun, kunnan, kunnan, asunnoissa. Joo. Ja, ja tota, näissä sitten täällä yksityismajoituksessa ja kuntamajoituksessa on 60 asiakasta meillä. Eli yhteensä sitten 200 asiakasta. Kyllä, SPR, kyllä. SPR Hämeenlinnan vastaattokeskuksessa tässä Forssan on Joo. pisteessä Eli noin äkkiä laskee reilu 300 nyt sitten näissä kahdessa. Mm. Joo, kyllä, kyllä. Merkittävä määrä. Se jo tämmöisessä pienessä kaupungissa näkyykin. Mm. Joo, kyllä, kyllä. Äh, äh, niin kuin sanoin, niin tämä on aika monisyinen ja, ja niin kuin tuosta introsta kuulitte, niin tällainen mm -hmm. tavallaan maalikko, kun on sitä yrittänyt sitten tätä keskustelua varten avata, niin niin se prosessi kuulostaa hieman monimutkaiselta, mutta mit, mit, miten se noin niinku käytännössä tuntuu? Tietysti siinä on niinku monia vaiheita, eli on erikseen on turvapaikkaprosessi Joo. ja sitten on tämä tilapäisen suojelun prosessi. Ja, ja tota, tilapäisen suojelun prosessissahan ollaan sillä lailla <coughs> jännän äärellä, eli 4.3.2022 alkaen otettiin tämä tilapäisen suojelun direktiivi EU-tasolla käyttöön, ja se, se niinku tuli vuodeksi kerrallaan, ja nyt lähtee se toinen vuosi sitten. Ja sitten on äh, tilanne se, että nämä ihmiset, jotka on tullut tämän vuoden aikana ja on asunut täällä Suomessa, kun heille tulee asumista vuosi, niin sen jälkeen he voi hakea kuntapaikkaa. Eli sitten siinä tulee tämmönen, tämmönen mahdollisuus siihen, että ihmisistä tulee kuntalaisia. Ja tämä tilapäisen suojelun direktiivi jatkuu heillä automaattisesti sinne kevääseen 24 saakka, mikä sitten taas niin kun, äh, tekee sen, että yhteistyö kunnan, hyvinvointialueen, vastaanottokeskusten ja kaikkien kesken on niin todella tärkeää saada toimivaksi. Ää, itse tänä aamuna osallistuneena sellaiseen yhteistyöpalaveriin, missä oli mukana ely ja Kela ja hyvinvointialue ja kunnat ja Punainen Risti ja me ja, ja moni muu, niin uskon, että, että tota, ää, kun näitä hiotaan, niin prosessit kyllä... kyllä niin kuin voitelulla saadaan kuntoon ja, ja niin sähäkästi eteenpäin. Ja tahtotilaa tuntuu olevan kaikilla eri tekijöillä ja, ja niin kuin erityisesti täällä ajattelen kanta on hirveän hyvin panostettu näihin asioihin. Kuultiin, että on tulossa lisää resurssia eri toimijoille ja justin sitä, että saadaan sitten ihmisiä sinne kuntiin, kuntiin ja kunnan palveluiden piiriin. Ja se sitten taas aiheuttaa sen, että vastaanottokeskuksista mahdollisesti vapautuu paikkoja sitten uusille tulijoille. Eli, eli semmoinen rotaatio toimii tässä sitten siinä kohtaa, että, että kun, kun tätä yhteistyötä tehdään, se missä on... on niin kuin, ää, Tarvetta paljon on koulutus ja se, että ihmiset pääsis mahdollisimman nopeasti niihin kielikoulutuksiin ja muihin, koska motivaatio on tosi kova ja siitä olikin keskustelua tänä aamuna ja sitä keskustelua tullaan varmasti jatkamaan niiden resurssien niin kuin lisäämisen tärkeydestä, että ettei käy niin, että ihmiset sitten joutuu tolkula odottamaan, ja, ja, niin kuin, että, että otettaisiin se ihmisten potentiaali sieltä käyttöön, työn, opiskelun, kaiken tällaisen... Niin kuin, kotoutumisen ja esikotoutumisen merkeissä. Joo. Ja lapsethan tässä on ihan keskiössä, että et tota noin, kuinka pitkälle tai kuinka nopeasti tai kuinka suurelta osalta lapset on niin kuin koulussa tai esikoulussa. Kyllä lapset pääsee kouluun. Että se on niin kuin hirveän hyvä ainakin itsellä ollut huomata, että, että Ihan joka puolella Suomea kyllä lähtökohtaisesti heti lapset pääsee kouluun tosi nopeasti. Päivähoitoon on jonoja ja, ja se ei ole niin itsestään selvää. Ja sitten taas niin kuin, ä, aikuisten kielikoulutus tai, tai TE-palvelut, niin niissä, niissä on ollut niin kuin tietysti ymmärrettävistä syistä niin kuin viivettä. Mutta erittäin hienosti on lapset päässyt kouluun. Joo. Äh, kommentteja? No mä, joo, no mä voisin vaikka jatkaa, että... Olen samaa mieltä minä siitä, että siis tahtotila varmasti on. Ja, ja tota, mä että se varmaan johtuu siitä, monel, siitä esimerkiksi, että me kaikki seurataan uutisia ja mitä Euroopassa tapahtuu. Niin, niin jotenkin mä ajattelin, että kukaan ei varmaan halua asettua siinä niin kuin poikkiteloin, että jokainen viranomainen ja kaikki yhteistyötahot, järjestöt ja kaikki, niin jos vaan on joku rooli siinä, niin on valmiita niin kuin sen tekemään. Se, mikä on ollut haaste tässä maahanmuuttoprosessissa, ja varmasti se on aina on aika. Eli tuota, siinä kuinka me pystytään juuri niin kuin tavallaan tuomaan, niin kuin, kuinka me pystyttäisiin toimimaan tarpeeksi nopeasti, koska toisaalta ei ymmärrä, että nämä on, niin kuin isoja asioita niin ei liikahda hetkessä. Ja ja vaikka just koulut, päiväkodit, t palvelut ää, hyvinvointialueet, sote -palvelut siellä, ei, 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 ne voi niinku liikkua ku, tänä kuukautena tuossa ja ensi kuukautena tuossa. Että tavallaan se, ne on semmoisia rakenteita, mitä ei heti muuteta, mutta tota, se, että et, Ihmiset, ketkä tulee Suomeen, esimerkiksi ukrainalaiset, niin jotenkin just toivoo, että, että me pystyttäisiin vastaamaan kohtuullisen nopeasti, antamaan heille se kaikki, mitä he tarvitsevat ja että mit, et, et heillä olisi täällä jotenkin, että he pääsisivät täällä eteenpäin täällä Suomessa. Niin, niin just se, että ei kuluisi liian pitkä aika, koska sitten kun menee liian pitkä aika, niin se rupeaa sillä lailla... Öö, se tuottaa haasteita. Ihmisten esimerkiksi psyykkinen vointi mm -hmm. heikkenee. Että aluksi me ollaan nähty vastaanottokeskuksessa, kun meillä on ollut toimintaa yli 10 vuotta, niin, niin tota, aluksi ihmiset on kauhean innokkaita ja energisiä, Heillä on kova halu opiskella suomen kieltä ja he haluaa... Antaa, an, antaa, jotain Suomelle takaisin, kun Suomi on tarjonnut heille turvallisen paikan ja he, heitä kiinnostaa työllistyminen ja muuta. Mutta sitten kun kuluu, kun puhutaan, meillä on vaikka asiakkaita, ketkä on ollut useamman vuoden, yeah. niin, niin, se alkaa, alkaa tota, vaikuttaa siihen kaikkeen tekemiseen. Se alkaa vaikka vaikuttaa opiskelumotivaatioon tai opiskelukykyynkin oikeastaan ihan siihen, että pystytkö sä, pystytkö sä pitämään sen ajatuksen ja fokuksen siinä, kun kun, kun aikaa kuluu ja sä et oikein tiedä, asiat ei etene ja, ja se ihmisiä alkaa turhauttaa, niin tämä on tavallaan se mun mielestä, se haaste aina ollut ja tulee olemaan nytkin. Saako tähän kommentoida mm. sen verran vielä, että nyt täytyy huomioida myös se, että, että Ukrainasta esimerkiksi tulee paljon tosi koulutettua sakkia. Sellaista, sellaisia ihmisiä, jotka on opiskellut, niillä on korkeakoulututkintoja tai ne on opiskelijoita, Muistamaista, maista, jotka on mennyt Ukrainan opiskelemaan, siellä on valmiita ammattilaisia niin kuin erittäin korkeasti koulutettuja, niin yksi kysymys on se, että miten Suomi niin kuin hyödyntää heitä vai lähetetäänkö heidät pois vai, vai jätetäänkö heidät niin kuin jotain, jotain, jossain kohtaa. Eli, eli nyt tässä olisi niin kuin hirveän hyvä paikka Suomen hyödyntää. Siellä on hoitoala ihmisiä, siellä on lääkäreitä, siellä on sairaanhoitajia, insinöörejä ja eri, erittäin paljon niin jotenkin se myös, niin kun nyt olisi se aika ja paikka tarttua näihin ihmisiin ja saada näistä sitten Joo. ihan työ, työvoimaa. Joo. Tämä oikea aikaisuus. Niin. Mm -hmm. Joo. Joo, sitä sitä minäkin tarkoitin sillä prosessilla, mm -hmm. että, että sehän täytyisi olla virtaviimainen. Mm -hmm. Joo ja perheittäin, niin jos vaikka huoltaja tai huoltajat aloittaa kotottamiskoulutuksen, jatkaa opiskelua tai työllistyy, niin se aktivoi tavallaan sen perhepäivähoidon tarpeen myös sitten. Ja se, ne pyritään järjestämään ihan palveluilla niin kuin muillekin ja tavallaan se perheen tilanne myös vakiintuu tai selkeytyy niin kuin tätä kautta ja arjen, arjen sujuminen ja tämmöinen hoituu hyvin. Ja tota, se, mitä ollaan nyt yhteistyössä tehtykin ja mitä jatketaan lähestä tota, tilannekuvan ylläpitoon, niin on se ennakointi, tiedot, ennakkokäsitys siitä, että e, minkä ikäisiä karkeasti missä elämänvaiheessa olevia ihmisiä on kunnista, kuntiin siirtymässä tai sitten vastaanottopalveluista et, siirtymässä niin eteenpäin, että voidaan ennakoida vaikka päivähoidon tarvetta tai peruskoulun tarvetta tai muiden palvelujen tarvetta, niin sitä ollaan jo jonkun aikaa tehty ja sen, sen avulla pyritään ennakoimaan, että mitä palveluita sitten äh, tavallaan seuraavina hetkinä niin kannattaa järjestää ja suunnitella äh, kielikoulutukseen tai minkä, minkä tahansa niin muun palvelun osalta. Eli jonkun verran pystytään ennakoimaan, kun tiedetään äh, henkilömääriä eri, eri, ikäluokissa tai siellä ehkä niin <coughs> karkeassa ryhmissä, niin, niin semmoista tehdään jatkuvasti, Joo, ja kyllä. sillä pyritään juuri sen ö, niin kuin, asiakkaan palvelupolun ja prosessin selkeyteen ja oikea-aikaisuuteen myös sitten. Joo, Joo. tuollain noin niin kuin organisatorisesti tähän on niin kuin haastava kuvio siinä mielessä, että jo tässä on kolme ministeriöä esimerkiksi mm. <laughs> toimi, to, toimijoina, mm. eli, eli, eli se se niin kuin sivusta katsoen tuntuu haastavalta. Ja, ja siinä mielessä Minna jo ottikin sen esiin, että tässä on niin kuin tilanne on jonkin verran jo muuttunut siinä mielessä, että tämä kotiuttamisprosessin käynnistys, niin sehän täytyisi alkaa mahdollisimman aikaisin. Mutta mä ymmärsin niin, että aikaisemmin se on täytyy tietyt jutut tapahtua, että maahanottokeskus hoitelee tietyn osan ja sitten se siirtyy Sille kotouttajalle. Mutta nyt tähän on tullut sitä, sitä, sitä niin kuin liukuvaa siirtymää. Eli, eli kysymys on niin kuin lähinnä, että koko kotouttamisprosessin pitäisi käynnistyä mahdollisimman nopeasti. Eli niitä ensiaskelia pitäisi pystyä ottaa jo siellä, siellä vastaanottokeskuksissa. Onko se nyt käytännössä näin vai onko se vasta tulossa? Kyllä se on näin. Eli, eli niin kuin vastaanottokeskuksessa hyvin nopeasti lähdetään ohjaamaan, ohjaamaan ja sitten myös työ- ja opintotoimintaa itse vastaanottokeskuksessa järjestetään niin kuin jollain lailla, jollakin tasolla, mutta tietysti ihmiset toivoisivat, että se olisi niin, kuin, niin kuin asiakkaat toivoisivat, että se olisi koko aikasta ja joka päivästä ja, ja että saisi oikein kunnon, kunnon niin kuin kursseja ja sitten se, että mitä vastaanottokeskuksen koulu on esimerkiksi, niin on se niin kuin, määränä se on vähäisempää, kun sitten esimerkiksi, jos pääsee johonkin oikein kielikurssille tai kotouttamiskoulutukseen. Mutta että, että, on ollut siis tilanne, että meillä uudessa vastaanottokeskuksessa Valkeakoskella neljä päivää, he tuli torstaina, ne he maanantaina tuli sitten toimistolle, heitä oli 15 ihmistä ja he sanoivat, että et me ollaan oltu täällä jo neljä päivää, miksei meillä ole mitään tekemistä. Ja se oltiin sillä, että kyllä tässä nyt vielä vähän joutuu muutaman päivän odottamaan tai muutaman viikon, että se tavallaan kertoo siitä semmoisesta ihmisten niinku halusta ja innosta ja motivaatiosta. Joo, kyllä, ja, kyllä. ja yksi tietysti, mikä tässä varmaan tulee nyt taas, kun kevät tulee, niin nämä kausityöt ja muut, niin just niin se semmoinen ihmisten mahdollisuus työllistyä, niin ihmisillä on kova tarve tehdä itse, itse niinku hyödyllistä hyödyllistä juttua ja työtä ja niin kuin saada ansaita rahaa. Joo, kyllä, kyllä. Onko vielä... Ehkä tuossa <coughs>, tavallaan sen tää on erilainen tilanne kuin taas sitten ehkä jotkut aiemmat. Eli ö, maahanmuuton tapoja on oikeastaan neljä. Eli työ- ja opiskeluperäinen maahanmuutto, humanitaarinen maahanmuutto. Sitten on perhesiteisiin perustuva maahanmuutto. ja vielä paluumuutto. Ja he on ukrainalaiset tai ukrainalaiset tulevat henkilöt, niin saapuu oikeastaan pakolaisina, <coughs> mutta tota, heidän ä, työskentely- opiskeluvalmiudet on jo ä, hyvällä tai niin korkealla tasolla. Eli se on oikeastaan yhdistelmä näitä. Ja tota, ä, siinä on toki kaikki Euroopan maissa, mutta myös sit Suomessa <coughs> jouduttu myös suunnittelemaan hiukan uusiksi niitä palveluita, tai kuin nopeasti pyritään tarjoamaan ja ely valtio pyrkii sit lisäämään sitä kotoutumiskoulutusten ja kielikoulutusten niin ryhmien määrää, jotta nämä tämmöiset erittäin positiiviset niin myös tarpeet ja ajatukset siitä, että mitä halutaan tehdä, opetella kieltä tai työllistyä tai tota, selvittää niitä mahdollisuuksia, mitä sitten suomalainen yhteiskunta niin mahdollistaa heille. Että tota, siinä on vieläkin tekemistä ja tota, ö, riippuu ehkä sitten hiukan siitä, että paljonko kotikuntiin tai kuntiin tulijoita sitten on. Varmasti äh, Ukrainassa tulleet henkilöitä, he, he tarkkailevat, mitä kotimaassa tai lähtömaassa tapahtuu ja <coughs> siinä sitten se äh, halu ja mahdollisuus niin palata sinne jossain vaiheessa varmasti on, on aina hiukan äh, joko taka-alalla tai sitten jopa, jopa tavoitteena, mutta jonkun aikaa varmasti Suomessakin sitten oleskellaan ja äh, tota, Siinä täytyy viranomaisten pitää lähestyä yhteistyötä ja myös sitten ottaa ukrainalaiset hyvin huomioon ja viestiä heille mutta Tähän on ihan luotu pikaviestintäkanavia ja muuta tota, neuvontaa ja infoja, joilla voidaan heille ö, ö, niin kun omaa toimintaa varten antaa sit sitä näkymää ja mahdollisuuksia, että mitä, mitä he voivat myös omatoimisesti niin kun tehdä. Mut toki siellä on aina... Sit taustalla ja mahdollisuutena se ihan virallinen kotoutumisen niin kuin prosessi. Mutta tässä on tämän tavallaan tilanteen takia, niin siinä on hyvin, siinä on niin aiempaa enemmän vaihtoehtoja nyt sitten, mihin perhe tai henkilö voi sitten niin, äh, suunnata itsensä ja tota, mitä, mitä tavoitteita sitten asettaa myös. Joo, hei. <coughs> Mä tänään, tänään just juttelin tuossa meillä toimistolla. toimistolla ja kyselin tästä Forsan alueen tilanteesta ja täällähän oli, on niin Ukrain, ukrainalaisia ollut, ollut jo ö, toista kymmen, ö, yli kymmenen vuoden ajalta ja sehän on kauhean positiivinen asia. Eli täällä on pitkään, pitkään, täällä alueella olleita Ukrainasta tulleita, jotka ovat olleet suureksi avuksi ja he, joilla on hyvät verkostot ja, he ja ovat, kyllä, ja he ovat täällä olleet tota noin, tärkeässä roolissa. täällä on ollut yrityksiä, missä on ollut näitä ukrainalaisia metalli, metallialalla, kauneusalalla, elintarvikealalla ja hoivaalalla Esimerkiksi nämä tunnistettiin. Ja kausitöissä myös sitten. Ja kausitöissä. Niin ne antaa kyllä semmoista positiivista signaalia, että kun me saadaan tämä järjestelmä reagoimaan, niin, niin tota, Täältä Forssasta löytyy, löytyy sekä näitä Kelo verkostot ja ketkä auttaa auttaa tota noin osaltaan ja sitten ilmeisesti löytyy myös yrittäjistä semmoista kiinnostusta. kiinnostusta. Joo. Mm. Kyllä, kyllä. Ja silloinhan tota, kun nämä saadaan yhdistettyä, nämä yritykset nämä pitkään Forssan seudulla olleet Ukrainasta tulleet ja ja nämä uudet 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 tulokkaat, niin siinä on tosi paljon mahdollisuuksia. Kyllä, kyllä. Julkisin palveluun voidaan tukea, auttaa tai myös sit toteuttaa asioita vaiheet siinä kotoutumisen tota, polulla, mutta oikeastaan jos ää, sekä maahanmuuttaja että työnantaja tai joku opiskelujärjestäjä saa sovittua ja tehtyä ää, on se sitten työsuhteen aloittaminen tai opis opiskeluun aloittaminen, niin myös keskenään niin ei siihen tavallaan viranomaista tarvita tai julkisia palveluja erikseen. Et lähinnä sitten täytyy huolehtia, että jos maassaolo jatkuu ja ehkä tota, kotiutuu Suomeen, niin varmistetaan kielenosaamisen kehittyminen myös niin kuin Suomen kielen osalta. Ja se tukemisen tapa on erilaista kuin vaikka jos tullaan kiintiöpakolaisena tai tämmöisiä niin kuin virallisia reittejä, että henkilöt ja yhteisöt voi tehdä niin kuin valintoja siinä, että ketä palkkaa tai mihin hakee töihin ja se on tosi luontevaa ja siihen on ollut tietynlainen alusta, niin kuin mm. tuossa todettiin, niin heidän Ukraina puhuvat jo Suomeen ja seutuun tuntevat henkilöt pystyvät myös niitä tota, viranomaisten viestejä niin välittää hyvin tehokkaasti ja tekemään siitä selkokielistä, että mitä mm. ne tarkoittaa ja tuomaan sitä paikallistuntemusta niin Joo. nopeasti. Ja, ja, nimenomaan nyt sitten, se, sehän avustaa hirveästi siinä resurssikysymyksessä, minkä, mikä tässä aikaisemmin toin esille, että tämä edellyttää sitä monialaista yhteistyötä ja ne, ne yhteistyökumppanit on sellaisia, jotka huutaa kuitenkin sitä, että heillä on resurssipula. Se on tietysti siinä, että tämä tilanne siinä, että täällä on jo tätä valmiiksi niin kuin ukrainalaisia, jotka voi sitä, sitä, tavallaan, sitä resurssia selvästi tukea. Sehän on hieno Kyllä. asia. Ja me, me, on huomattu, me ollaan jo huomattu esimerkiksi se, että jos yhteen työpaikkaan joku työllistyy, niin helposti sinne ohjautuu jo sitten kaverikin. Joo, ja ja kyllä. tämähän on tavallaan sellainen positiivinen kierre, mm, joka ruokkii sitten itse itsensä. Ja, ja tota, jo tämä, että kun äh, selvitin tämän Forssa-alueen, että et puhutaan noin monesta eri toimialasta, missä on, on näitä ukrainalaisia tai Ukrainasta joskus tulleita, niin, tota, niin, niin tämä Tämä on varmasti, niin, niin tässä on monia mahdollisuuksia, just koska just. se ei ole vain yksi ala. Joo, on, se oli, sehän kelle. on, mä ajattelen niin Forssaakin, niin, niin tota, jos, jos noin laaja-alaisesti on ollut jo näitä Ukra Ukraanasta tulleita, niin sehän on tosi upea juttu niin kuin tämän tilanteen kannalta, mistä, mitä Minnakin kuvasi, että mikä tänä keväänä tulee. Että tosiaan nyt alkaa vuosi tuleen täyteen, täyteen ensimmäisellä Ukraanasta tulleilla tilapäistä suojelua hakeneilla, niin Joo. Heillä on niin kuin mahdollisuuksia. Kyllä, täällä. kyllä. Joo, ja siinä, että tavallaan niin kuin Forssan seudun nykyinen monipuolinen elinkeinoelämä auttaa tässä. Mm. Että, että se olisi paljon Tilanne olisi paljon hankalampi, jos se olisi vain yksi piippu. Mm. Mutta nyt täällä on tosiaan niitä monta polkua sinne työelämään. Löytyy tästä kaupungista ja tästä, tästä seudusta. Mm. Joo. Kyllä, ja se äh, aika sitten näyttää, että äh, mihin asti niin seudun asuntokanta riittää. Joo, kyllä, Eli kyllä. puhutaan kuitenkin merkittävästä määristä, että äh, useampi sata tai muutamia satoja henkilöitä Forssan seudulla tarkoittaa jo, että äh, ukrainalaisista tai ukrainalais, ukrainasta tulleista henkilöistä niin, äh, tulee oikeastaan heittämällä niin suurin vieraskielisten ryhmä. Kyllä, kyllä. Ja Se määrä on sen verran iso. Sitten pidemmän ajan väliin nähdään, että kuinka moni jää... Forssan seudulle tai Suomeen tai kuinka moni palaa, mitä siinä tapahtuu. Et ehkä lop lopputuloksena pidemmän välillä niin ukrainalaiskielisen väestön määrä Suomessa voi kasvaa pysyvästi jonkun verran. Kyllä, kyllä. Enkä pitäisi tätä epätodennäköisenä, koska, koska meillä on näitä esimerkkejä, ketkä on ollut esimerkiksi yli 20 vuotta Suomessa, niin jotainhan siinä on, että että tämmöisiäkin Ukrainasta tulleita ihmisiä on, niin silloin ajattelen, että miksei joku toinenkin sitten, joka on täällä nyt ollut vuoden esimerkiksi, niin päätyisi tähän ratkaisuun. Mm. Ja on, on ihan tyypillistä, että yhteisöä lähtee kehittymään mm. tietylle alueelle, että se aina niin kuin saman, saman kielisiä ja saman kulttuuritaustan omaavia sama, mm. samaan paikkaan. Mm. Sen mm. vielä sanon tuossa, että, että tota, on huomioitava kuitenkin se, että nyt kun on sota, niin, niin kuin perheet on oikeasti kahdessa maassa. Eli siellä Joo. on se tilanne, että miehet on rintamalla ja, ja naiset ja lapset on vaikka täällä. Joo. Niin siinä kohtaa sitten, kun sodassa tapahtuu joku käänne tai se loppuu, niin sitten hän perhe valitsee, että kumpi Joo, maa kyllä ja kyllä. näin edespäin. Niin Joo, kyllä. Se Joo, tämähän on sinänsä meille suomalaisille niin kuin tavallaan osa tätä kansallista muistia. Tätä olemme nähneet, tai me emme ole nähneet, mutta meidän... meidän, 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 meidän Vanhemmat tai isovanhemmat on nähnyt sen, kun 400 000 pakolaista on, on siirtynyt, siirtynyt tuolta menetetystä Karjalasta, niin Tässä on niitä yhtäläisyyksiä sieltä varmaan sitten kumpuaa myös se auttamisen halu. Tästä voit jutella melkein koko ilta, mutta nyt täytyy ruveta katsomaan vähän niin kuin nimenomaan semmoinen vielä ennen kuin lopetetaan, että, että, että niin kuin suomalaiset on niin kuin olleet. Hirmu auttavaisia valmiin antamaan taloudellista, omaa työtään tai, tai lelujaan tai mitä tahansa. Ihan lapsia on tämä koskettanut tämä tilanne. Ja, ja tietysti nyt kun tässä ollaan, niin käytän sen tilaisuuden hyväksi, niin kysyn teiltä, että miten teidän keskusten kautta ihmiset esimerkiksi voisi vois tätä auttamishaluaan niin kuin kanavoida. Minkämoisia neuvoja antaisitte tässä lopuksi? No mä kävin tänään työryhmän kanssa keskustelua tästä asiasta ja, ja tota meillä, meillä katse kiinnittyy kevään ja kesän lasten ja nuorten harrastuksiin. Eli nyt kun ollaan oltu esimerkiksi vuosi Suomessa, niin, niin tavallaan mä ajattelen, että niin lapsille ja nuorille olisi nyt tärkeää, saada, jos ei ole jo, niin näitä niin kuin harrastuksia ja tämmöisiä kontakteja, vapaa-ajan kontakteja, että koulut ja päiväkodit tulee siellä ensin, ja niihin, niihin se oma rytminsä löytäminen, ja ää, aikuiset opettelee, ää, miten Suomessa hoidetaan asioita, kuljetaan julkisilla, kädään ruokakaupassa, tämmöisiä asioita, mutta nyt mä ajattelen, että tota... Ää, aurinko paistaa, ilma lämpenee, tulee kesä, niin, niin tota, tämä olisi nyt, että jotain ö, ö, pojat ulkoilma, ulkoilmaa ulkoimaa liikutaharrastukset ylipäätään no, ja pojilla Eli nousee ja yhdistysten pitää aktivoitua. Siellä on tytö, tyttöjä, tytöillä on kiinnostusta voimisteluun ja tanssiin ja ja, ja tota, eniten tarvetta on 7-12-vuotiaille. Ja sitten kesäleirit kiinnostavat myös. Eli sitten mitä mä ajattelen, että no mitä, ku, kuka ja mitä, niin jos joku paikallinen ö, toimija, järjestö tai, tai, tai muu vastaava, niin on kiinnostunut, ö, jos, jos tarjotaan mahdollisuuksia, niin voi olla sitten meille, meihin päin yhteydessä. Ja, ja tota lähdetään sitten sopimaan, että miten voitaisiin edetä. Hyvä. Ja tosiaan, kun meillä on nyt ihan tuore ja uusi vastaanottokeskus, niin me ollaan vähän eri tilanteessa kuin punainen risti. Eli meillä on sellaisia henkilöitä pääasiassa, jotka on tullut hetki sitten vasta Suomeen. Niin äh, puhuttiin tästä samasta asiasta tänään työryhmän kanssa. Ja konkreettisia toiveita on imurit ja polkupyörät, Polkupyörissä saa olla pientä laittamista, koska meillä on tulossa polkupyöräpaja, Et meillä on Ei. tällaista niin polkupyörien kunnostusta, koska ne on erittäin suosittuja kulkemisvälineitä. Lisäksi sitten meidän ihmiset kaipaavat niin ystäviä ja kontakteja paikallisista, eli Ennen kaikkea niin, että, että meidän vastaanottokeskuksessa on ilmoitustaulu, mihin voi tuoda kaikkia, kaikkia tapahtumista ja, ja niin kuin riennoista ja harrastuksista tämmöisiä esitteitä. Ja sekä aikuiset että lapset, eli kaivataan, kaivataan sellaista niin kuin kontakteja ja sitä kautta ajatellaan, että oppii sitä kieltä. Ja niin, että... että niin kuin pois vastaanottokeskuksesta sinne niin kuin tapahtumiin ja sinne niin kuin harrastuksiin niin, että siellä on paikallisia ja sitten meidän asiakkaita sekaisin niin, että, että ajatuksena, että, että eletään mahdollisimman normaalia semmoista vakauttavaa arkea ja, ja, niin kuin illat, ja <coughs> illat ja viikonloput ollaan niissä omissa jutuissa, eli harrastetaan ystävien kanssa ja, ja niin kuin sitä kautta löydetään niitä kontakteja. Eli, eli tota, sen, sen tyyppistä apua. Ja tutustutaan vähän, mitä Forssassa tehdään. Niin, Joo, mä tiedän, että täällä on paljon kesätapahtumia. Joo, ja nyt että tässä on erinomainen tilaisuus. Me Jaakon kanssa tiedetään tämä hyvin. Tammella täyttää 600 vuotta tänä vuonna. Jokioinen täyttää 150 ja Forssa 100 vuotta. Täällä on valtava määrä tapahtumia, ja erityisesti kesällä. Ja, ja siinä on kyllä semmoinen asia, jossa kaupungin ja jokioisten ja, ja, ja sitten Tammelan näiden ää, niin kuin järjestäjien täytyy ottaa huomioon myös tämmöinen uusi ryhmä, joka ja tässä nyt varmaan menee sitten viestiä sinne niihin työryhmiin, että muistakaa, muistakaa meidän uudet, uudet ainakin tämänhetkiset vierasmaalaisasukkaat, että saada he mukaan niihin rientoihin, kun näitä juhlia pidetään. Joo ja mä ajattelin, että toihan jos, jos tota noin... Ää ukrainalaisperhe esimerkiksi miettii nyt sitten, että mihin he asettuvat ja mi, mihin, mihin, he, mihin, he, tota noin, niin, mihin he asettuisivat, niin jos täällä on mukavaa kesätapahtumaa, tulee hyvä fiilis, näkee semmoista paikallista elämää, niin tota, voi vaikuttaa siihen päätökseen. Joo. Se teidän kannattaa niin ihan aktiivisesti myös muistaa, että nyt näiden, näiden tuota, juhlallisuuksien yhteydessä on kiertoajeluita, joita järjestää nämä alueen oppaat. Mm -hmm. ja, ja, ja tota noin, sehän on hieno tapa, jos pääsee semmoiseen mukaan, niin tutustua tähän ympäristöön ja sen luontoon. Mm -hmm. Hyvä. Ehkä kotottamon näkökulmasta niin tähän, että mitä ne tarpeet on sekä tämmöisen materiaalisen että ihan infon ja kontaktien ja arjen harrastusten tukemiseen ja ylipäätään niin kuin vuorovaikutukseen, niin ei välttämättä lisättävää. Mutta tämän kuntien yhteistyön ja Forsa seudun kotottamon näkökulmasta, niin kotottamo palvelee kaikki seudun noin 1300 vieraskielistä henkilöä, milloin erilainen tämä maahanmuuton tausta tai kestoa niin edespäin, että apua kanavoidaan niin kuin tämmöisellä näkökulmalla. Mutta allekirjoitan ehdottomasti noin, mitä jo sanottiin, niin ne varmasti tukee sitten perheiden ja henkilöiden jaksamista myös, kun se sota vie siellä nyt jatkuvan jonkun aikaa. Niin Hyvä. Kiitoksia. Oli hienoa saada teille tänään tänne keskustelemaan ja meillä jäi paljon puhumatta, mutta, mutta tuota, noin hyvä alku. Ja, ja menestystä siihen tärkeeseen työhön, jota niissä vastaanottokeskuksissa teette ja samaten Jaakolle siinä koordinoinnissa, mitä saadaan ihmiset kotoutumaan tähän maahan. Kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitos. Joo, kiitoksia. Maaliskuussa Forssa-foorumi keskittyy todennäköisesti siihen, että mitä yhtiökokouksissa tänä keväänä puhutaan, siis asunto-osakeyhtiöiden yhtiökokouksissa. Inflaatio on laukannut kovaa ja siellä on kaikenlaista, kaikenlaista asiaa varmasti pöydällä, että siihen tulee taas hyvä joukko alan asiantuntijoita keskustelemaan. Kiitoksia tällä kertaa. Forssa-foorumi